millaisella mielellä Evelina Koljonen lähdetään sitten liigakauteen 2016-2017? No hyvillä mielin tietysti, että ei musta päälle. Laitetaan päälle se. Kyllä se on. No, Julia oli tehnyt pikku miinan siihen. Joo, siis hyvillä mielin aina innokkaana sit kun kausi alkaa, niin odotetaan, että pelit alkaa viikon päästä. Onko jotain sellaista erityistä verrattuna esimerkiksi viime kauteen, jota nyt luo tätä odotusta vielä enemmän tähän kauteen? No, ainakin nyt musta tuntuu, että mä oon ehkä paremmin valmistauduttu tähän kauteen. Ja sitten, no ehkä meillä on kovemmat kotimaiset tälle kaudelle, että sinällään niin kuin hyvillä mielin ja odottavaisin mielin. Kun katsotaan samalla tuossa seinällä teidän sijoitusgrafiikka, eli 4 viime vuoden aikana on ollut noin sieltä 6-8 parin välierä vuoden jälkeen tuonne. Tietysti kovasti himoittaa tuota kautta jatkaa mahdollisimman pitkälle. Näet sä sen kuinka realistisena tavoitteena? No näen, että siis on tavoite päästä playereihin ja näen, että se on todellakin realistinen. No sä kehuit, että suomalaiset on vähän parempia kuin viime kaudella. Entäs sitten tämä ulkolaiskolmikko Kmetsis, Field, Washington, minkälaisia pelureita noin pähkinänkuoressa? No, aika kovia joo. Ja itse asiassa on aika hyvin löytynyt heidän kanssa, niin kuin tälleen passarin näkökulmasta, niin on löytynyt yhteispeli hyvin, että siihen on niin kuin tosi tyytyväinen. Nehän teillä on sitten mitään hätää, teillä on kaikki hyvin, tämä kuulostaa siltä. Kerro nyt sitten, että missä sitä petrattavaa sun jo kokeneen passarin näkökulmasta löytyy tällä hetkellä eniten? No varmaan se varmuus. Kyllä meidän peli vielä ailahtelee tietysti tässä vaiheessa aika paljon, että semmoinen niin kuin tasaisuus kun löytyy, niin se on ehkä se tavoite. Hyvä, kiitoksia Eve ja sitten Jukka. Nyt pääset aloittamaan sitten kauden alusta. Viime kaudella tulit kesken kauden, eli ihan erilainen tilanne, mutta toki tuttu tilanne sulla. Millainen kesä on ollut Liigablogin kanssa? No joo, kahteen vuoteen ei sun kanssa tarvitse täällä jutustella, se on ihan mukavalla. Mutta mukavalla nyt täällä. No, kesä meni tietysti vähän ailahdelleen siinä mielessä, että joukkue kumminkin kokoontuu tuosta melkein elokuun alussa vasta sitten niin kuin täydellisemmin. Että siitä lähti ainakin niin kuin tehty kovasti töitä. Ja tietysti avainpelaaja passari aina joukkuessa, ketäs muita nostat sitten esille? No kyllä siellä on aika tasastakin porukkaa, että siellä on kyllä ihan kohtuu tasainen passari kaksikko ja myös ehkä keskariosastolla, Suomi-osastolla on pientä taistelua sitä pelipaikasta. Että toisaalta hieno asia, mutta toisaalta tietysti aina vaikea asia, mutta varsinkin nuoret niin aina toivoo, että ne niin kuin nostaa askeleita eteenpäin ja pääsee näin eteenpäin urallaan. Tuossa lause, jota ei ole ihan liialti kuultu, eli suomalaisia keskitorjoja, jotka taistelee pelipaikasta, eli teillä on erinomainen tilanne siinä suhteessa. No joo, tietysti ehkä kaipaisi siihen vielä yhtä lisääkin kyllä, mutta tietysti Elisabeth nyt on näyttänyt taidolta ja tietysti ulkomaalaisena ammattilaisena on otettu sillä tavalla, että hän on kuusikossa ja ei siinä jää oikeastaan kuin se toinen peli, vaikka sitten taistelun varaankaan kyllä. Mitäs sitten Putaan meininki, joka tunnetaan tietysti kaikkien meidän keskuudessa erinomaisena, ketkä siellä on päässyt käymään. Mitäs odotat yleisöltä ja putaalaisilta? No kyllä se siinä ainakin viime keväänä syttymään jo saatiin. Että se on sitten tietysti se tehtävä, että se jatketaan tästä eteenpäin, niin kyllä se yleisö sieltä pommin varmasti syttyy Pihtiputaalla. Teillä on hyvä tuki, selkänoja kuitenkin se yleisö ehdottomasti. Kyllä, siellä kun aika monena vuonna siellä on niin kuin vieras puolella käynyt pelaamassa, niin ei se mikään kiva paikka ole loppujen pelata. Vaikka toki täytyy sanoa, että yleisö on ihan niin kuin kumminkin kohteliasta, että mitään huonoja juttuja siellä ei ole ikänä kuulu. Mitäs Evelina, pihtiputalaisyleisö, puolet on sulle sukua kuitenkin suunnilleen siellä? No, puolet on kentälläkin tämä joukkuessa ollut tässä viime vuosina, mutta mahtavaa pelata todellakin omassa kotikylässä. No on kyllä, että no ehkä olen hieman puolueellinen, mutta sanoisin kyllä, että se on paras, ainakin näin niin kuin naisten liigajoukkueista paras kotiyleisö, no, mun mielestä. Niin se pitää sanoakin ihan reilusti, jos asia näin on. Kiitoksia Evelina Koljonen ja Jukka Koskinen Liigablogista.